Puolustus kuntoon. Miten me tää nyt hoidetaan? Puolustus kuntoon, Mika! En mä usko, että kansleri tätä tarkoittaa. Soita nyt apua! Joo, aivan totta. Mä soitan. Kato, Möksestä soitat. Kaistoikin. Morjesta. Pitäis saada puolustuskuntoon. Kai sä tuut hoitaa. Jättä puolustuskuntoon. Mä tuun hoit. Hienoa. Hyvä. Morjes. Es, palat. Homma hoidettu. Soitin apua. Hyvä. Kauanko kestää? Jaa mitä? Soitin Kaiston Eerolle. Lupas tulla auttaa ja hoitaa puolustuksen kuntoon. Ei kun mulle sun piti apua soittaa. Senkin pölvästi. Jaa, olisit heti sanonut.